katsottiin niin vieraan ihmisen, että siinä ei ole mitään ongelmaa. Ja sitten se lähtee se vieraan ihmisen mukaan, mutta se on pikkasen sillä, että se vähän niin kuin yrittäisi ottaa kontaktiakin, mutta vähän se on halutonkin, että siinä tulee vähän kaiken näköistä vähän ja se on vähän semmoinen varovainen siinä. Mutta kuitenkin katsottiin, että se lähtee niin kuin sen vieraan ihmisen mukaan, että siinä vähän on niin kuin semmoista pientä ja sitten kun se vieras ihminen rupeaa käsittelemään, tulee iholle, niin sitten se väistää ihan selkeästi. Se ei ole sellainen väistö, että se hyppäisi 5 metriä sivulle päin, mutta se on semmoinen näkee, että sen kroppa kääntyy sivulle päin ja semmoinen, niin kuin, että se on epämiellyttävää. Sitten kun te lähdette leikittämään, niin se innostuu siitä leikistä. Niin se leikki otetaan 2 kertaa siinä alussa ja sitten otetaan vielä lopussa. Niin sehän pysyy hyvin samankaltaisena, niin kuin, että oikeastaan kaikki leikit oli, että se juoksi teidän välissä innokkaasti, se oli tosi innostunut siitä ja kun lelu lentää, se menee ja nappaa sen suuhunsa, sen lelun. Sitten kun vieras ihminen lähtee leikittämään sitä, niin se aluksi lähtee leikkiin tosi hyvin ja sen puruote pitää niin kuin, ja se on tosi innokkaasti siinä, mutta sitten se jostain syystä yhtäkkiä se irtoo se ote, niin se on 3. Et jos sä ajattelet sitä, että se alku oli niin kuin lupaili parempaa, mutta sitten kun se irtosi ja sitten se ei enää sit sen jälkeen oikein kunnolla palannut siihen leikkiin, niin. Sitten taka-ajo. Ensimmäisellä kerralla se on vähän sillä, että näkeekö se, eikö se näe sitä ja te käytte katsomassa sen sitten ja toisella kerralla kun se näkee sen, niin sehän oikein herää, sille tulee semmoinen ahaa-elämys, että vau, tuolla on jotain ja sitten se sinkoo täysillä sinne perään ja käy sitten niin kuin nuuskasemassa sen, että ei ota sitä suuhunsa sitä viehettä. Sitten kun sä oot 3 minuuttia paikoillas tossa, ettei tapahdu mitään, niin koirahan on hirveän rauhallinen, mutta sitten sillä on muutama semmoinen yksittäinen toiminto siinä, että mitä se vähän tarkistelee paikkoja ja muuta siinä. Sitten tullaan etäleikkiin, niin etäleikissä se on hyvin kiinnostunut siitä etäleikkiästä, se seuraa sitä, että siinä ei niinku mitään isompia sivulle vilkaisuja ole ja sitten se uteliaisuus ei riitä kuitenkaan sinne perille asti. Me viedään loppuun saakka se, niin kuin se me käydään varmistamassa sit vielä, niin kuin, että se ei ollut kontaktissa. Että se näytti meistä, että se ei ollut kontaktissa, mutta että annettiin niin kuin koiralle mahdollisuus tavallaan siinä, että jatkettiin sitä eteenpäin. Aggressio se osoittaa siinä ensimmäisessä osiossa. Siinä tulee ihan selkeästi murinaa ja se on häntä töttöröllä siinä, kun se hiippailee se etäleikkiä. Sillä se kaapu päällä. Se haukkuu senkin jälkeen, kun se ottaa sen hupun pois päästä, mutta sen äänen sävy on vähän erilainen. Se ei ole ihan samalla lailla niin totinen kuin siinä ensimmäisessä osiossa. Sitten haalarilla tulee vähän samankaltainen reaktio kuin tuossa ääniherkkyydellä, mutta se menee eri järjestyksessä. Että tuossa haalarilla se ensin vilasee nopeasti sitä haalaria, sitten se ottaa selkeän pakoreaktio, että se juoksee sinne aika kauas, sinne yli 10 metrin päähän. Mutta se ensimmäinen reaktio, kun kuvataan, niin se on se, että se vilasee sitä haalaria. Ääniherkkyydellä se menee toistepäin, että se ensimmäinen reaktio on sitten taas se, että ensin se katsoo, että nyt apua, ja sitten se vasta katsoo sitä, että sillä menee niin kuin eri päin, mutta niin kuin hyvin samankaltaisia nopeita reaktioita. Sitten. No tuolla ei niin kuin aggressio tuolla haalarilla ole, että se on semmoista enemmän sitä vöhkimistä, semmoista ilmoitushaukkua, mitä siellä tulee, että se ei ole niin kuin semmoista, se ei ole niin totisen oloinen siinä. Sitten nuo uteliaisuudet haalarilla ja ääniherkkyydellä menee sillä, että siinä se vaatii vähän siinä haalarilla vähän enemmän sulta sitä houkuttelua sinne, että se ei niinku tuu itse oma-aloitteisesti katsomaan sitä haalaria, kun taas tuossa ääniherkkyydellähän se käy itse pongaamassa sen nopeasti. Sitten noista jäljelle jäävistä, sillä ei ole sitten enää kun te teette niitä ohituksia, niin minkäänlaisia kiinnostusta sitä, tavallaan sitä, tai sitä mitä on tapahtunut sitä kohtaan. Mutta tuolla haalarilla näkyy vähän sitä, niin kuin sitä semmoista, että se ei ole niin miellyttävää, että se tavallaan niin kuin kiertää sen sieltä niin kuin toiselta puolelta. Niin kuin, että se lähtee sun toisella puolella ja sitten
Sama siinä näkyy sitä pelkoa näkyy siinä ääniherkkyydessä näkyy kanssa. Et se lähtee sun tältä puolelta, mutta sitten se ottaa semmoisen tietynlaisen hihnanmetän täältä toiselta puolelta ja sitten se palaa taas lähemmäksi sua. Et se vähän ottaa etäisyyttä, semmoinen pieni, että jos se sattuu vielä vähän sitä ääntä kuulumaan. Aaveilla se tarkkailee aaveita tosi hyvin niin kuin koko ajan molempia, mutta sitten sillä on vähän sellaista, että pientä semmoista epäilystä ja muutaman kerran katselee vähän taaksekin, että mihinkä mä lähtisin tästä, että jos tulee noi tyypit tuolta. Mutta että muuten se tarkkailee tosi ja molempia aaveita. Et sehän jopa sillai, kun se aave tulee, se joka aave liikkuu, niin se siirtyy sun takana vähän sillä, että se jättää sut siihen väliin. Että jos noi tulee, mutta se katsoo sieltä sun takaa koko ajan kuitenkin niitä. Siinä on pikkasen kanssa aggressio näkyvissä, että sillä on vähän semmoinen totisempi sävy siinä ensi alkuun, mutta sitten se kanssa rupeaa hajoamaan siinä lopussa, että sitten se menee seksi ilmoitushaukuksi aika nopeasti sitten. Et siinä on heti ensin sitä kropan asennosta hyvin näkee, että se on etukenossa ja sitten se nousee pystympään ja sitten se on jo vähän takakenossa, tapua ne tulee sieltä. Siinä uteliaisuus menee sitten meidän aikarajojen, että sitten me joudutaan riisumaan niitä aaveita, että saadaan koira palautettua, mutta että tulee sitten kattoon, kun on riisuttu, mutta että tosiaankin se ei näy täällä papereissa. Ja ampuminen on ensimmäisen laukauksen, se vielä kestää sillä lailla, että se näyttää, että joo, että voidaan ampua vielä, mutta sitten toinen laukaus on liikaa, että sitten se on selkeästi, että nyt mä lähden kotiin täältä ja sitten se menee vitoseen se ampuminen. Jees, mutta ei varmaan muuta tässä nää sulle. Ja... Ei kun hei, mä tätä voi antaa sulle. Haluatko sä tän, kato kun tää on uusi järjestelmä, joka menee sinne nettiin. Haluatko sä tästä kopion? Joo. Eli se ei ilmeisesti koira nettiin kauhean nopeasti varmaan. Viikon sisällä. Otetaan siitä kuva. Niin, ota kuva tästä niin